Se on Tomi Kokko tässä. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa tämän kertaaseen Jahtaa unelmiasi -podcastin pariin. Ollaan erittäin fiiliksessä täällä aamukahvilla. Tunnelmakatossa pöytään astunut Christopher Wise. Mitä mies? Mikä on päivän pöhinä? Aika hyvä. Mä jos saan nyt kolme sormea pystyssä, ja se tarkoittaa, että nyt, on, niin kuin, nyt ollaan liekeissä ja mennään täysin tänään. Ulkona sataa vettä, mutta sisällä paistaa aurinko. Sisällä paistaa aina aurinko. Se on todellakin. Ja tänään me tullaan puhumaan Christopherin kanssa. Mä haluaisin ottaa monestakin syystä Christopherin mukaan, mutta tullaan puhumaan etenkin itsensä kehittämisestä ja seminaareista. Kuinka tärkeitä ne on meille, jos me halutaan kehittää ja viedä itseämme eteenpäin. Niin ehkä voitaisiin kertoa aluksi vaan tarinaa, että mehän ollaan tavattu myöskin seminaarien parissa. Niin ollaan. Me tavattiin pari vuotta sitten Islannissa, oltiin tätä, mä olin tuottamassa David Wolfen kanssa sen kiertuetta, ja siellä sitten Tomi Kokko tuli vastaan ja vietettiin aikamoinen pöhinä viikon verran niin kuin uuden vuoden yli. Kyllä. Meillä oli Airbnb Jaakko Halmetoja ja Mikko Kempen kanssa, niin se oli aikamoista hulinaa kyllä se viikko. Ja joo, ei puhuta sisällöstä. Ei puhuta sisällöstä, mutta siis silloin niin me tavattiin just niin kuin tapahtuman ja seikkailun yhteydessä. Ja niin. Sitten sen jälkeen me ollaan käyty aika paljon niin kuin yhdessä tapahtumissa, muun muassa Business Masteri tuolla Amsterdamissa, joka oli mulle henkilökohtaisesti hyvin merkittävä seminaari, kun mä päätin silloin myydä yhden mun liiketoiminnan ja siirtyy niin kuin pääsääntöisesti muuhun liiketoimintaan. Ja joo. Sitten me ollaan myös tehty tapahtuma yhdessä. Kyllä. Jätkän loppunäytös. Koko Suomen ravintoremontti, viimeinen keikka, 1400 ihmistä kulttuuritalolla, niin Christopher Wise oli siellä audiovisuaalinen alkemisti kaiken kyllä takana. Oli mahtava hyvä setti. Kyllä. Mm. Mutta ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin kerro vielä tässä varmasti paljon ihmisiä, jotka ei tunne, kuka sä oot, niin sellainen niin kuin pähkinänkuores, kuka oot, mistä tuut ja miten oot tähän pisteeseen ajautunut? Joo. Näyttelijäkoulutukselta, niin mulla oli nuorena vaan yksi unelma, että mä pääsisin teakkiin ja pääsisin joskus tekemään töitä tai opiskelemaan Hollywoodissa. Ja 24 mä olin, niin mä olin täyttynyt molemmat unelmat ja tulin takaisin Suomeen ja masennuin. Okei. Okay. Ja koska mä tunsin, että mulla ei ollut enää mitään saavutettavaa ja tuli semmoinen hetkellinen tavalla tyhjiö ja piti niin kuin uudelleen keksiä itseään. Ja sitten tuli semmoinen ihmeellinen soitto ystävältä semmoisesta vähän mystisestä liikeideasta, eli verkostomarkkinointiin, ja päädyin sitä kautta sitten niin kuin tapahtumien pariin ja ihastuin tapahtumia promoihin ja seminaareihin ja messuihin ja ynnä muuta, ja sitä kautta sitten elätin itteni sillä, ja mä oon pyörittänyt Megazoneja ja myynyt tanssipelejä ja valmentanut ja kouluttanut ja juontanut, tehnyt kaiken näköistä ympäri maailmaa. Mä lasken nyt 40 maata kuudella mantereella, useita satoja kaupunkeja ja varmasti niin kuin 300 tapahtumaa noin tuottanut tässä nyt viimeisen 15 vuoden aikana, ja joo, pöhinä jatkuu. Mä oon tällä hetkellä Suomen tuntemattomin ammattinäyttelijä, mutta sillekin ollaan tekemässä muutosta, että mä haen aktiivisesti nyt elokuvarooleja ja niitäkin muutama tuossa horisontilla. Joo, sus on mahtava se, että sä teet paljon asioita, että sulla on niin, niin monta rautaa tulessa. Ehkä se on hienoa, että sä oot uskaltanut kokeilla tosi paljon eri asioita ennen kuin sä oot tavallaan löytänyt sun itsen. Mm. Miten tärkeänä sä näet ylipäätänsä ihmisille se, kun moni aina sanoo, että no kun en mä tiedä oikeastaan mitä mä haluan tehdä, niin miten tärkeänä sä näet vaikka omalla polulla sen, että sä oot vaan tehnyt ihan sikana kaikkea juttuja? Mä seuraan aina niin kun omaa fiilistä ja omaa sellaista niin kun sisäistä poltetta. Ja jos joku tuntuu hyvältä, niin sitten mä teen sitä lisää, ja jos se ei tunnu hyvältä, niin sitten mä vaihdan. Joo. Mulla haasteena on ollut se, että mä oon tehnyt vähän liikaa erilaisia projekteja, että mä oon tiiäks, tuonut maahan erilaisia tuotteita ja kehittänyt erilaisia palveluita, ja mä innostun tosi helposti uusista projekteista, jolloin sä tiedät varmaan itsekin, kun on niin kun luova prosessi, jos sä lähdet tekemään jotain projektia, niin sulla on niin kun sen projektin aikana on niin kun eri määrä inspiraatioita. Alussa on monesti aika paljon, ja sitten siinä välissä tulee semmoisia niin kuin notkahduksia ja näin. Niin ennen vanhaan ja vanha minä, niin mä tein päätökset sen mukaan, että mikä tuntuu siinä niin kuin alkuhetkessä. Nyt mä oon oppinut, että mä teen päätökset sen mukaan, että mitä se mahdollisesti tuntuu niin kuin 3 kuukauden päästä siinä projektissa. Vähän niin kuin ruoan kanssa, vähän sama juttu, että ei syö vaan sitä, mikä tuntuu just siinä hetkellä, niin kuin nyt tulee makkaratuoksu jostain, vaan että miettii, että mikä on järkevä sille niin kuin pidemmällä aikatähtäimellä. Että mä oon oppinut poistaa siitä niin kuin liian impulsiivisuudesta, ja tällä hetkellä niin kuin mun projektit on tässä, ne on mun kärsissä, että on näyttelijän työtä, tapahtumatuotantoa, valmennuksia, koulutuksia, mediatuotantoa, leffat, dokkarit ja sitten valmennuksia, henkilökohtaiset valmennukset. Ja kaikki kyllä projektit, jotka niin kuin, jos tulee joku uusi idea, jos se ei liity tähän, niin sit mä en mene siihen mukaan. Joo. Ja mä oon kärjistänyt se, että tässä on nyt tämä. Niin silloin se pysyy niin kuin
homma niin kuin kasassa. Kyllä. Ja tuossa on ehkä tärkeä pointti se, mitä sanoit itsekin, että mä huomaan kanssa, että jos sä annat liikaa sille, että miltä susta just nyt tuntuu, niin sitten aika nopeasti susta tulee sellainen tuuliviire, että sä menet vähän niin kuin joka suuntaan. Ja sitten taas, jos sä haluat menestyä jossakin, niin sun pitää pystyä tehdä asioita, vaikka se siinä hetkessä tunnukkaan hyvältä. Ja sun pitää miettiä, että mikä on tästä niin kuin pidemmässä juoksussa 6 kuukauden, parin vuoden päästä se arvo, ja sun pitää joskus myöskin grindaa, vaikka se tulkkaan siihen hetkessä hyvältä. Niin toi oli niin hyvä, että sanoit tonkin. Joo, se, niin kuin unelmien jahtaminen ei aina tunnu kivalta. Ei. Että se on joskus se on tämmöistä niin kuin kunnon grindaamista, ja siihenkin pitää niin kuin tavallaan asennoitua, että tämä mahdollisesti tuntuu pahalta. Nyt esimerkiksi, kun on oma tapahtuma, niin se on, mä oon nyt 7 kuukautta sitä tuottanut. Siitä asti, että siellä ruvettiin laittaa niin kuin käyntiin, niin kysin, on ollut hetkiä, jolloin mä oon miettinyt, että onko tässä nyt mitään järkeä. Niin. Ja sitten sitä pitää vaan puskea läpi. Nyt on taas tosi hyvä fiilis, kun se tulee tämän viikon lopussa, niin hyvä meininki. Mutta kysin, on ollut, niin kuin, vaikka se on ihana niin juttu, niin siinä on semmoisia hetkiä, jolloin miettii, että onko tässä mitään järkeä. Niin se on vähän niin kuin parisuhteessakin kumppanikin kanssa, että kyllähän siitä tulee hetki, jolloin pitää, niin kuin, siis sitä suhdetta pitää työstää oikeasti. Ja niin. Joo. No mutta mennään tuohon seminaariin. Miten sä näet, minkä takia seminaarit on yksi tehokkaimpia keinoja kehittää itseäsi? Mä väittäisin, että suurin syy siihen on, että se on niinku elevated tilanne, se on niinku semmoinen niinku kärjistetty tai kohotettu tilanne. Jos mä yksin puuran jossain menee, niin mulla on vaan se oma energia. Heti jos me ollaan kaksisten, niin mehän vaihdetaan niinku energiaa niinku keskenämme, vaihdetaan niinku ajatuksia, fiiliksiä. Ja sitten jos meillä on 1000 ihmistä, tai 100 ihmistä tai 10 000 ihmistä, niin silloinhan se tavallaan moninkertaistuu se energian määrä. Et mä monesti meen tapahtumiin, vaikka mua ei suoranaisesti edes kiinnosta se aihe, että mä vaan ajaudun sellaisiin tapahtumiin, mullekin tulee kutsuja koko ajan kaiken näköisiin. Ja mä huomaan joskus, että jos on esimerkiksi puhuja, jonka aihe ei suoranaisesti resonoi muhun, niin mä tykkään tehdä siinä tilanteessa vaikka kirjanpitoa tai kirjoittaa sähköpostia, koska mä huomaan, että mun niinku tavallaan ajatuksetkin toimii paljon paremmin, koska se on semmoinen niinku hyvä ympäristö, hyvä fiilis. Niinku kyllä. Siinä. Ja sitten myöskin on tärkeä sellainen niinku immersio-ajattelumalli, että usein kun me tehdään, jos mä haluan oppia nyt vaikka bisneksestä jotain, sitten mä luen jotain artikkelia, mä katsoin jotain videoita, mä katsoin sitä 30 minuuttia, sitten mä oon sen jälkeen puhelimesta jotain muita juttuja. Sä oot jossain bisnesseminaarissa, vaikka missä me ollaan oltu 12 tuntia, sä oot täysin immersioituneena siihen aiheeseen, niin miten tärkeänä sä näet se immersion myöskin? Joo, siihen tulee tavallaan semmoinen hiekkalaatikko, semmoinen niinku leikkikenttä, jossa on niinku omat säännöt. Mä just tässä mainitsin, että tapahtumatuotanto on vähän, tai tapahtuma on vähän niin kuin nyrkkelymatsi, että se on semmoinen ihan oma juttuunsa ja silloin siellä on omat pelisäännöt ja siellä on se tyyppi, joka fasilitoi sitä seminaaria, niin se tavallaan asettaa ne pelisäännöt, että miten siellä tehdään ja siellä voidaan olla erilainen kuin mitä normaalisti ollaan ja just se, että muiden ihmisten energiat kanssa vaikuttaa siihen, että sä saatat kehittää itsestäsi uusia ominaisuuksia tai tuoda uusia puolia. Ja se on seminaarimaailma, koulutusmaailma ja mä uskon, että tämä on yksi syy, miksi näitä järjestetäänkin tänä päivänä enemmän ja ihmiset menee erilaisiin tapahtumiin on se, että me ollaan niin addiktoituneita tähän maailmaan, että me ollaan tässä puhelimen ääressä koko ajan ja se, että me saadaan sitten niin kuin syy tavallaan olla läsnä niin kuin muiden ihmisten kanssa. Koska onhan ihmiset kautta vuosia, me kokoonnutaan toreille ja me kokoonnutaan kirkkoon ja me mennään erilaisiin. Ihmisillä on hirveä tarve niin kuin tavallaan kokoontua ja olla niin kuin yhdessä ja kokea jotain siistiä yhdessä. Ja parhaimmassa tapauksessa hyvin tuotettu tapahtumahan on vähän niin kuin herätejuhla. Niin, kyllä. Positiivisella tavalla. Ja sitten tärkeä pointti myöskin seminaareissa on, miksi mä itse tykkään niin älyttömästi, on ne ihmiskontaktit, mitä sä luot siellä. Mm. Että mulla on niin kuin suuri osa seminaareista, tai suurin niin kuin hyöty voi olla se, että mä tapaan siinä niin kuin ihmisen. Ja sitten 3 vuoden päästä, kun mä oon tavannut sen ihmisen, niin sieltä tuleekin jotain tällaista niin kuin ihan huikeaa. Niin. Kun sitten sä oot ihmiset on samassa hengessä, ne on samassa tilassa, samassa niin kuin mindsetissä. Niin onko sulla tullut tässä niin kuin matkan varrella, että sä ootkin niin kuin luonut jotain niin kuin ihmiskontakteja mun lisäksi seminaareissa? No mä näkisin, että se on yksi tärkeimmistä syistä kyllä, miksi mä meen että siis sekä niinku liiketoiminnallisesti, niin mä saan monesti niinku tapahtumista keikkoja sekä puhujana että tuottajana, joskus näyttelijätyökeikkojakin ja coachauksia vaikka mitä, mutta myös se, että siellä tapaa kyllä ihania ihmisiä ja
Joo. Jotain tyttöystäviäkin tullut tapahtumissa vastaan ja näin, että et siellä oikeasti näkee niinku tavallaan laadukkaita, siinä mielessä laadukkaita ihmisiä, koska ihmiset tulee sinne hyvällä asenteella jo ja avoimmin mielen. Et jos sä meet keskustelee jonkun kanssa tai soitat jollekin kylmäsoitto jollekin johtajalle, niin se voi olla tosi skeptinen, että mennään sanoa, kuka tämä on, mutta sitten sä taas näet jonkun ihana tyypin. Mä tain, näin siis 10 vuotta sitten, mä olin Ausseissa, olin Tony Robbinsin tapahtumassa, niin mun samassa pikkuryhmässä oli Deva Premal, tällainen ihan huikea laulaja tai tämmöinen henkinen laulaja. Mä olin fanittanut sitä jo jonkin aikaa, mä mietin, että miten mä pääsisin jotenkin lähelle. Sitten yhtäkkiä se on vaan sille ihan randomisti vaan, niin kun meitä laitettiin pieniin ryhmiin, 2000 ihmistä, meitä oli joku 6 ryhmässä. Sitten mä katselin sitä tyyppiä sille, että ei hitsi, tossahan se on. Että tollasia, kun se, niin kun, sä et vaan voi mitenkään niin kun odottaa tai ennakoida, että ketä siellä on mestoilla, niin avoimin mielin. Ja tästä mä just tykkään, että ihmiset tulee tapahtumiin avoimin mielin ja sitä kautta kaikki tämä, että sulla on siellä itselläkin hyvä meininki ja ajatukset lentää. Mulla tulee monesti parhaat ideat seminaareissa. Miten sitten seminaarikulttuuri Suomessa on kuitenkin vielä vähän lastenkengissä verrattuna jenkkeihin, UK, Aussit? Miten sä näet tällä hetkellä? Ollaanko niin kuin menossa oikeaan suuntaan? Me ollaan enemmän tapahtumia. Me ollaan ehdottomasti menossa oikeaan suuntaan. Se vaatii aika paljon duunia vielä, mutta se, mistä mä tykkään niin kuin tavallaan suomalaisista tapahtumista, on se, että me aika vaatimattomasti niin kuin aloitetaan. Niin kuin Jyri ja Hapen niin kuin Nordic Business Forum aloitti aika pienestä. Slushi alkoi aika pienestä. Mä olin itse joskus pitchaamassa Slushin lavalla silloin, kun se oli vielä niin kuin 200 henkilön tapahtuma. Nythän se on ihan kunnon monsteri. Mutta kun se on lähtenyt tavallaan semmoisesta niinku pienestä, vaatimattomasta tapahtumasta, ja sitten lähdetään niinku kasvattaa sitä, niin se on mun mielestä hyvä niinku lähtökohta. Et Suomessa onkin vaikea tuottaa tapahtumiin niinku rahakiilto silmissä, koska ei vaan ole tarpeeksi jengiä, ja jengi ei ole tarpeeksi avoimia niinku maksaa, paitsi jos tehdään niinku ihan puhtaasti joku business-tapahtuma, että se lipun hinta voi olla 2 000 päivässä. Niinku suomalaisille kuluttajille niinku tyyliin 100 € on niinku aika paljon niinku päivän tapahtumasta. Se hinataan ylös koko ajan, että kyllä niinku voi myös tienata rahaa tekemällä tapahtumia Suomessa, mutta pääpaino on kuitenkin niinku sisällöllä. Kyllä. Mitä sä sitten suosittelisit? Sanotaan, että joku katsoo tällä hetkellä tai kuuntelee ja miettii, että okei, että mä en ole hirveästi käynyt seminaareista, mä halusin ehkä kokeilla tätä puolta oppimista, niin mistä kannattaisi lähteä rakentaa? Minkälaisia seminaareja sä näet Suomessa esimerkiksi hyvinvointiin liittyen? Mistä on niin kuin, kuinka usein kannattaa käydä seminaareissa? Mä oon kuullut semmoisesta jätkästä, Tomi Kokko, se järjestää jotain semmoisia terveysseminaareja, niin hänen seminaarissa kannattaa ainakin käydä. Yksi aika hyvä paikka on siis nämä eri messut Suomessa. Messukeskuksessa, niin niillähän on myös niinku puheenvuoroja, niin monesti tuommoisia lavoja, itsekin olet käynyt puhumassa niissä, niin silloin sä saat lyhyellä ajalla aika monta eri niinku tyyppiä nähtäväksi, ja se on just silloin se aihe, mikä sua kiinnostaa, että kiinnostaako sua autot tai teknologia tai alppihiihto tai matkailu tai kirjat näin, niin sä pääset sitä kautta. Ja Suomessa ei oikein ole sellaista niinku sateenvarjoa tai sellaista niin kuin mestaa, missä sä näkisit kaikki niin kuin tapahtumat. Sellainen oli aikanaan, mutta nyt ei. No vähän pirstaloitunut tällä hetkellä niin, kieltämättä. Et on vähän vaikea ehkä niin kuin saada selville, että missä menee. Facebook on, vaikka mä en itse sitä aktiivisesti käytä, niin sieltä ropsahtaa kyllä aika hyvin, jos sä oot niinku tavallaan seuraat erilaisia, mistä tykkäät, niin sit se alkaa tarjoa sulle vastaavan tyyppisiä. Kyllä. Ja seminaaria aika paljonkin mainostetaan Facebookissa nykyään. Kyllä. Ja kuten sanoit itsekin, mä oon samaa mieltä sun kanssa siitä, että niinku menee vaan. Että jos se sua kiinnostaa autot, niin kun sä menet autoseminaariin, niin sä voit silti saada sit aika paljon uusia juttuja, uusia ajatuksia, kun sä oot vaan siinä tilassa. Että ehkä kannustuksena kaikille, että oikeasti kattokaa, mitä seminaareja teidän lähipaikkakunnilla on, ja menkää rohkeasti, tavatkaa uusia ihmisiä, tavatkaa siellä, ketä pystytte. Katsokaa niitä puhujia, miten ne puhuu. Joo. Ja miten sitten, niin jos ottaa tuosta sellaisen, että itse puhuminen on myöskin aika niin tärkeä. On. Ja tietysti ei kaikkia koske, mutta ylipäätänsä, että sä opit puhumaan ihmisten edessä, niin tämä on myöskin aika tärkeä. Niin, mutta siis tämä on just se, mä itse oikein valmentanut 10 vuotta ihmisiä puhujiksi sekä Suomessa että ulkomailla. Ja mua hämmästyttää se, että ihmisellä on sellainen mielipide, että, niin kuin, että pitää olla jotenkin super, uber, mega tyyppi, että niin kuin pystyy puhumaan. Mehän kaikki puhutaan koko ajan. Siinä on vaan se, että jotenkin ihmisen mielessä niin kuin loksahtaa semmoinen niin kuin tavallaan blokki päälle,
kun on niinku useampi kuin yksi ihminen tai niinku kaveri, oma kaveripiiri, mutta me kaikki puhutaan koko ajan, niin miksei me osattaisi puhua sitten niinku mikin ääressä tai kameraa edessä tai tuhannen ihmisen edessä. Siinä tavalla, siinä puhumisessa itsessään ei ole mitään eroa, se on vaan miten me suhtaudutaan siihen. Mm. Mutta tämä voi olla monella aika pitkä matka, niin jos haluaa jossain käydä, se on semmoinen kutkuttava fiilis, että hei, mihin haluaisi mennä, niin erilaisia puhuja esiintymisvalmennuksia ja sitten kysyy niiltä tyypiltä, että hei, missä sä käy? Mikä on niinku sun seuraava tapahtuma? Mehän kanssa aina välillä soitellaan ja kysellään, että hei, missä me ollaan, mihin kannattaa mennä. Ja me nähtiin just Jordan Petersonin seminaarista sunnuntaina. Et siellä niinku aina saa uusia ideoita, ajatuksia sit niiltä tyypeiltä, jotka käy niinku seminaarissa. Kyllä. Aina, että mistä saa sen seuraavan fiksin sitten. Niin, kysy kyllä. Muilta kyllä. Käyttäjiltä. Joo, ja se puhuminen, se on niin mielenkiintoinen juttu. Ja mä en tiedä, mistä sä oot lähtenyt. Me voidaan ehkä toisella kertaa puhua siitä, mutta mä aina puhun siitä, että niin kuin mä oon vihannut puhua ihmisten edessä. Se on ollut niin pelottava asia mulle niin kuin aikoinaan. Mutta sitten, kun sä rupeat vaan tekemään sitä, joo, ja sä meet ihmisten eteen ja sä rupeat puhua, niin tavallaan tämä on sama juttu, kun puhutaan nyt, että kannattaa mennä siihen seminaariin. Kun monelle voi olla kynnys se, että en mä uskalla mennä siihen seminaariin. Mm. Niin sama juttu, että tiedät sä, millä sä pääset siitä eroon sit pienestä pelosta. Meet sinne seminaariin. Tutustut ihmisiin. Sitten tulet sieltä himaan, niin sä oot sieltä, ei vitsi, että oli vähän siistiä. Joo. Hei, ihmiset käy baarissa ja ihmiset käy tosi ihmeellisissä paikoissa, missä muut ihmiset on aika silleen luonnontyötäviä ja skeptisiä. Seminaareissa niin kuin ihmiset on pääsääntöisesti niin kuin todella avoimia ja niin kuin mukansa tempaavia ja silleen, että hei, tuu vaan niin kuin mukaan. Et jos siellä rokki soi ja valot vilkkuu 9 lauantai-aamuna, niin siellä ei paikalla ole hirveästi tyyppejä, jotka on silleen niin kuin, ja jos on, niin yleensä ei kestä kauan, että nekin sieltä lähtee niin kuin liikkeelle. Niin. Mitä sä oot oppinut, kun sä oot järjestänyt paljon seminaareja myöskin, se on taas se toinen kenttä, niin mitä sä oot oppinut, tai miten sä ehkä kiteyttäisit, niin kuin mikä tekee hyvän seminaarin? Mä oon itse oppinut tapahtumien järjestämisestä just siis sitä järjestämistä ja järjestelyä omassa mielessä kanssa, että miten mä niin kun laitan asiat liikkeelle 6 kuukauden aikana ja huomannut sen, että niin kun ajan arvo muuttuu, mitä lähemmäksi päästään sitä niin kun seminaaria. Et jos sä vaikka kysyt multa sunnuntaina, kun mulla on suoramyyntisummit, että onko mun 10 minuuttia aikaa keskustella Jeesuksesta, niin mulla ei välttämättä ole siinä tilanteessa niin kuin sitä aikaa tai 10 minuuttia aikaa miettiä jotain niin kuin musaa jonkun esiintyjän kanssa, mutta mulla olisi niin kuin tällä viikolla se 10 minuuttia, sama 10 minuuttia on paljon vähemmän arvoinen, niin sitten mä voin antaa niin kuin sen sulle. Et on oppinut siihen, että miten ajan käsitys niin kuin muuttuu ja myös se, että miten paljon sä saat aikaan oikeasti aika lyhyessäkin ajassa, kun sä laitat niin kuin aikaa ja energiaa tai fokusta niin kuin siihen tekemiseen. Ja siis mä oon ollut tosi epäjärjestelmällinen nuorena. Ja nykyään mä saan, kun mä kierrän maailmaa, niin mä saan koko ajan positiivista kommenttia siitä, että mä oon niin järjestelmällinen ja jopa perfektionisti. Mä kerron mun äidille, että jos jonkin aikaa sitten, niin äiti vaan naureskeli, että eipä olisi uskonut, että jäbästä olisi tullut tänne. Että niin kuin tapahtuma tavallaan vaatii niin paljon niin kuin järjestelykykyä, mutta se myös kehittää sitä, että just toi nyrkkeilymatsi niin kuin vertauskuva, että sä et oikein niin kuin ymmärrä sitä ennen kuin sä oot siellä kehässä itse. Kun sä katsoo niin ulkoa päin, niin eihän se ole vaikea. Sehän ei ole rakettitiedettä. Et sä buukkaat jonkun paikan, buukan puhujat, myyt lippuja, järjestät vähän kahvia, niin se on niinku siinä. Niin. Se näyttää siltä. Niin. Mutta sitten kun sä rupeat katsoa sieltä sisältä, niin siellä on aika paljon niinku juttuja, etkä sä oikein pysty ikinä ymmärtämään ennen kuin sä oot itse sen tehnyt. Niin siksi, ja ihmiset tykkää järjestää juhlia. On pikkujoulutoimikuntia ynnä muuta, kaikki firmajuhlia järjestetään, niin mun mielestä se on erittäin hyvä tapa ja myös tuoda ihmiset yhteen, koska sä huomaat siinä, että mikä on sun erikoisosaaminen. Mä oon itse tehnyt niin kuin kaikki tehtävät, mitä tapahtuman maailmassa voi, ja sit mä oon huomannut, että mä oon parhaimmillaan, kun mä tuotan niin kuin sitä teknistä audiovisuaalista niin kuin sisältöä, niin siinä mä oon parhaimmillaan, ja sitä mä myös tykkään kaikista niitä itse tehdä. Joo, ja susta on niin kuin hienoa se, että vaikka sitä vikaa keikkaa niin kuin näkee, että sä oot tehnyt niitä niin paljon, että oli täys tupa, ja sitten mä itse hirveän stressaantunut, ja mä tuon tässä sulle jonkun idean, että hei, voidaanko näyttää tätä videoa? Sitten, joo, ei mitään, mene sinne vaan valmistautu, tää on hoidettu, niin sitten näkee se ammattilaisuuden, että ei niin kuin pienestä hetkahda äijä, niin se on myös hienoa. Haaste monesti tapahtuman järjestämisessä tosin on, etenkin jos tehdään pienemmällä budjetilla, on se, että kun tapahtumassa on aina 4
mä kutsun ne 4 evankeliumiksi tai 4 apostolia. Että siellä on, nämä menee englanniksi, participant eli osallistuja, sitten siinä on producer eli se, joka tuottaa sen tapahtuman, presenter se, joka on lavalla, ja promoter se, joka tuo ihmiset siihen, niin kuin istuu siihen, myy ne liput. Ja participant on niin kuin oma juttuunsa, se on vähän niin kuin Judas, se on sen oma niin kuin meininki. Mutta nämä 3, niin monesti jengi tekee niitä kaikki, että sä itse valmennat tai sä oot itse lavalla, sä itse myyt lippua, sä itse tuotat siihen. Se vaatii tosi paljon. Se vaatii tällaisen supersankarin kuin meitsi, että sen pystyy niin kuin tekemään. Tai, ei se ole sitä, että sitä ei voi tehdä, mutta mä mitään nimessä suosittelen sitä, koska jokaisella on niin kuin oma juttuunsa. Että jos sä oot lavalla, jos sä oot juontamassa tai sä oot puhumassa, niin sit sä teet sitä. Jos sä oot tuottamassa, niin sit sä keskityt siihen. Ja jos sä myyt lippuja ja vastaat siitä, että ihmiset tulee sinne, niin sit sä teet siitä, sitä. Koska näillä kaikilla on niin kuin eri aikajana kanssa, että missä vaiheessa ne tekee mitäkin ja miten ne tarvii valmistautua siihen niin kuin tapahtumaan varten. Esimerkiksi promottaja, niin ei se tarvitse sen päivän aikana hirveästi tehdä. Mm. Ja siksi jos mietitään sille, että no mut mähän voin myydä nämä liput etukäteen ja sit mä oon vaan siellä paikan päälle sitten niin kuin tuottamassa. Niin se ei kannata tehdä silleen, koska sen niiden viimeisien päivien aikana niin promottajalla on monesti kauhea paine, että saadaanko me nyt nämä viimeisetkin liput myyty. Ja sitten taas tuottajalla on omat paineet ja sitten esiintyjällä on omat painet, ja jos niitä liikaa sekoittaa niin kuin yhtä, niin se on hyvä eriyttää, mikä on tietenkin pienessä kokoonpanossa aika vaikea, mutta se on hyvä ymmärtää, että niillä on omat, kaikilla 3 omat jutut. Kyllä. No mitäs sulla on seuraavaksi tulossa? Puhuttiin seminaareista, minne voi tulla. Sulla on pari juttua tulossa myös. Kerro vähän niistä, niin joo, pääsee messiin. Seuraava on nyt sunnuntaina maailman ensimmäinen suoramyyntisummit, eli suoramyyjille ja verkostomyyjille. Tavallaan mun omakin matka niin kuin tavallaan tulee ympyrä sulkeutuu, kun mä aloitin tapahtumatuotannossa aikanaan verkostomarkkinoinnin parissa, niin nyt mä järjestän suomalaisille suoramyyntiyrityksille ensimmäisen tämän geneerinen tapahtuma, jossa ei niin kuin puhuta mistään tietystä brändistä tai tietystä tuotteesta, vaan kaikki niin kuin eri firmat tulee yhteen ja kouluttautuu ja verkostoituu. Se on nyt sunnuntaina 8. päivä tuolla Sokos Hotel Presidentissä. Sitten mä lähden sen jälkeen Tukholmaan. Siellä on World Class Speaker Tukholmassa. Se on semmoinen 3 päivän bootcampi puhujille, jossa mä oon kanssa valmentamassa ja tuotan sen. Ja siellä muut tyypit myy liput, niin siksi mä voin olla myös lavalla siellä. Sitten mä lähden siitä, että Zürichiin tulee semmoinen 3 päivän business bootcamp ja sitten seuraava keikka Suomessa tai oma tapahtuma Suomessa on puhujaksi tuossa 16. päivä okay. helmikuuta, niin se on niinku puhujavalmennusta. Puhujavalmennus, eli jos se kiinnostaa, niin joo, se on semmoinen päivän mittainen. Meitä on 3 valmentajaa, siinä puhutaan eri aiheista ja sitten pääsee vähän harjoittelemaan kanssa niinku julkista puhumista. Puhujaksi.fi on se. Joo. Mahtavaa. Hyvä, päästiin alkuun. Tässä oli todella hyvin juttu. Ehkä summa summarum, oman tiivistelmän heitän tähän, päästä sut vielä ääneen. Eli niin kuin tärkeimpänä mä näen seminaarit. Mä oon käynyt niin lukuisia seminaareja tässä vuosien varrella, ja ne on ollut todellakin moni niistä niin kuin kääntänyt mun suuntaan. Ne on antanut mulle sellaisen tilaisuuden ajatella niitä asioita ja löytää niitä oivalluksia. Niistä on niin kuin tullut niin mahtavia juttuja. Ja jokainen euro, mitä mä oon ikinä laittanut seminaariin, on tullut moninkertaisesti takaisin. Eli mä kannustan kaikki oikeasti, menkää seminaareihin. Sä et tuu tietää, mitä kaikkea sä pystyt sieltä oivaltaa, koska siellä on niin paljon muitakin ulottuvuuksia se vaan, että mitä sä opit siitä pelkästään informaatiosta. Menkää seminaareihin, käykää Christopherin seminaarissa, ottakaa asioista selvää. Mitä muita tällaisia, mitä itse tiivistäisi, mitä haluaisit ihmiselle vielä sanoa seminaareista? Se oli aika hyvin kiteytetty. Heittäytykää elämälle ja katsokaa, mihin se johtaa. Ja seminaarissa voi tapahtua ihan mitä vaan. Näin just. Näin siellä. Kiitoksia Christopher Weiss. Kiitos. Mahtavat setit. Yeah, buddy.